Koivurinteen maatila Saarijärvellä sai vuonna 2011 palkinnon Suomen ympäristöystävällisimpänä maatilana MTK:n ja WWF:n järjestämässä kilpailussa. Tilan isäntä Toni Haapakoski sanoo, ettei käytössä ole suinkaan poppaskonstit, vaan maalaisjärki. Kaikessa tekemisessä pyritään tarkkuuteen. Tilalla otetaan ympäristö ja erityisesti vesistöt huomioon toiminnassa käyttämällä mahdollisimman vähän lannoitteita ja kohdentamalla ne tarkasti kasvin juurelle sopivana vuoden aikana. Peltoalueita järvien rannoilla reunustaa suojakaistat ja ylimääräisiä ravinteita maaperästä sitoo läheinen kosteikkoalue. Koivurinteen maatilalla on ympäristöystävällisyyden lisäksi panostettu myös teknologiaan ja navetta toimiikin pääsääntöisesti automaatiotekniikan avuin. Automaatiotekniikka mahdollistaa tilan isännän Toni Haapakosken mukaan vapauden niin lehmille kuin työntekijöillekin. Tervetuloa Koivurinteen maatilalle tänä päivänä ja minun nimeni on Toni Haapakoski. Olen maidon tuottaja täällä Saarijärven Kalmarin kylässä. Olemme nyt tällä hetkellä meidän robottinavetassa, jossa asuu 65 lypsävää lypsylehmää ja sitten nuorkarjaa vasikoita päälle, eli kokonaispääluku on siellä noin 150 kappaletta näiden seinien sisällä. Ja meillä on yksi työntekijä, Timo Viitanen, täällä ja minun lisäksi, ja sitten me käytämme aika paljon urakointia erilaisten työtehtävien suorittamiseen täällä varsinkin pelto- ja metsäpuolella, että missään tapauksessa aika ei riitä kaiken työn suorittamiseen. Ja tämä on aika iso ja kallis satsaus tulevaisuuteen. Teknologiaa käytetään nyt aika voimakkaasti täällä hyväksi niin kuin työntekijöiden ja eläinten hyvinvointia ajatellen, niin teknologiaa on käytetty paljon avuksi. No ensimmäisenä tietysti on tuo lypsyrobotti, joka hoitaa sen fyysisen lypsytyön 22 tuntia vuorokaudessa, 7 päivää viikossa. Se toimii jatkuvasti, ei juurikaan pidä lomia eikä muuta. Ja tietysti pitää muistaa, että se on vain kone. Eli ihminen tekee ne päätökset, mitä se kone tekee. Eli ei voida ajatella, että täällä vaan käydään kääntymässä, koska koneet tekee kaikki työt. Eli me ollaan inhimillisten olentojen kanssa tekemissä, eli lehmä ja ihmisen pitää kontrolloida tätä tilannetta ja tehdä niitä havaintoja, jos siellä joku sairastuu tai ei muuten asiat toimi, niin silloin tälle on tultava hommiin. Sen lisäksi sitten ruokinta on automatisoitu aika pitkälle, eli eläimillä on kaulapanta, josta ne tunnistetaan. Ne saa siellä sitten kotoista viljaa, ohraa, kauraa, vehnää ja sitten tietysti ostorehua, jossa on paljon valkuaista. Ja sitten kotoinen säilörehu on se perustuote, millä sitä maitoa tuotetaan, niin se jaetaan tuonne takana taustalla näkyvällä ruokintapöydällä ja sitä on vapaasti sitten lehmien saatavissa. Meidän navetassa tämä järjestelmä on tämmöinen niin kuin ohjattu liikenne, eli tuolla on tommosia metalliportteja, jotka ensinnäkin tunnistaa se eläimen. Jos sillä on lypsylupa, niin se saa tulla sitten tähän robottialueelle odottamaan sitä lypsytapahtumaa. Ja ajatuksena on, että tänne robotille pääsee vain ne eläimet, joilla on se lypsylupa olemassa. Eli siellä ei semmoisia turhanpäiväisiä eläimiä ole. Ja sitten tuolla tuo hopeavärinen portti, kun lypsyllä on käyty, niin sitten pääsee syömään sitä väkirehua tuommoisesta kioskista. Niitä on 5 kappaletta tuolla. Sielläkin taas kaulapanta-anturista tunnistetaan se eläin ja se saa ihan grammalleen oikean annoksen sitä ruokaa päivittäin monessa eri osassa. Eli lehmän mahat toimii sitten paremmin, kun ei tule suuria annoksia kerrallaan. Ja sitten jos nämä molemmat toiminnot, eli lypsy ja ruokailu on suoritettu hyvin loppuun, niin sitten vielä portti voi määritellä, että menepäs huilaamaan tuonne makuualueelle. Et siellä itse asiassa, kun lehmä makaa ja märehtii noissa pehmyt peti parsissa, niin siellä se maito tuotetaan. Miksi tämmöisiä kalliita ratkaisuja, niin se on vain sen takia, että tähän työhön uskotaan täällä Saarijärvellä. Halutaan tuottaa Euroopan parasta maitoa, eli näin leikkisesti voisi sanoa, että priimaa pukkaa tulemaan, vaikka hyvää yritetään tehdä. Tärkeä asia, että tässä pitää verkostoitua. Tässä on niin kuin pyritty luomaan iso verkosto.
verkosto tähän ympärille. Erilaisia ammattilaisia eri aloilta. On kuljetusyrittäjiä, maansiirtoyrittäjiä, jos jonkinlaista rehu-urakoitsijoita, metsätalouden eri tasojen urakoitsijoita, että yksin on turha kuvitellakaan tästä selviävää. Eli se on niin kuin nykypäivä, että semmoista niin kuin tietynlaisesta omavaraistaloudesta on jouduttu menemään pois tässä nykyajan tuotannossa. Mullakin on tosi paljon näitä kalleimpia työkoneita, puimurit, lietevaunut, muokkainkoneita, niin yhteisomistuksessa. Eli ei ole järkevää ostaa vain omaan käyttöön, vaan me voidaan käyttöastetta nostaa huomattavasti tällä tilojen välisellä yhteistyöllä. Ja se tietysti vaatii semmoista tietynlaista asennetta. Eli kun tuntuu, että se aurinkoinen päivä on vain yksi kesässä, nyt varsinkin 2012 vuonna, niin että pitää niin kuin kaverin kanssa sitten suunnitella, että molemmat pystyy sitä käyttämään silloin, kun on se oikea aika. Mutta ei voi ajatella itsekkäästi, että minä teen nyt kaikki ensin, että kaveri saa sitten mitä jää. Et silloin tämä ajatus on tuhoon tuomittu. Eli kyllä tosiaan urakointi ja tämä koneyhteistyö tilojen välillä on niitä tärkeitä asioita. Ja ihan nykypäivänä kustannusrakenteeseenkin huomioon ottaa, niin välttämättömyys. Niin meillä on tämmöinen ostorengas täällä Saarijärvellä. Eli siihen kuuluu noin 100 maatilaa, erityyppisiä, ja me yhdessä hankitaan tuotantopanoksia, polttoaineita, lannoitteita, kaikkea mitä kasvinsuloaineita, mitä tulee mieleen. Voisi niin kuin vähän leikkisesti sanoa, että me ollaan yksi Suomen suurimpia maatalouskauppoja. Tarkistetaan, että riittää biolämpöä vielä huomiseen asti. Tankki taitaa olla jo aika tyhjä. Tämä on lämpökontti, eli tässä poltetaan kotimaista biolämpöä, eli puuta, mitä meidän omista metsistä ja pellon reunalta kerätään. Osittain voi sanoa, että jätepuuta, joka sitten haketetaan tämmöiseksi pieneksi silpuksi. Tämä lämpökontti tuottaa tähän navettayksikköön 50 kilowatin teholla lämpöä. Eli siellä on pikkuvasikoiden lattialämmitystä, sosiaalitiloissa lämmitystä ja sitten käyttövesi, mitä toi tarvitaan aika paljon, niin ne lämpiää tällä kotimaisella energialla. Ja tosiaan niin täällä paikalliset urakoitsijat käy sitten hakettamassa sen, ja me itse pyritään kyllä keräilemään se puu tuolta metsistä että, ja peltojen reunoilta varsinkin, että siellä kasvaa semmoista roskapuuta, niin maisema pysyy siistinä, peltoojitus toimii paremmin ja omatkin metät tulee sitten pidettyä hyvässä kasvukunnassa. No nyt ne joutsenet jo tuli sinne pariin, että tästä. Eli tässä ollaan nyt Saarijärven vesistöreitin varrella. Tässä on meidän tilan peltoja nurmituotannossa, eli tästä tehdään sitä säilörehua karjalle sitten talveajaksi. Ja siellä tosiaan suojakaistat on vesistöön, mitä ei lannoiteta eikä käytetä kasvinsuojeluaineita, eikä myöskään karjan lantaa levitetä sille suoja-alueelle. Ja pyritään välttämään näitä valumia tuonne vesistöön. Mutta kuitenkin pidetään paikat siistinä, ja itse asiassa tästä lähtee se Itämerenkin suojelu liikkeelle ihan täältä Latva-vesiltä. Tuolla tosiaan näkyy joutsenet, siellä uiskentelee lepopaikalla, ja niiden vieressä on sitten tämä kosteikkoalue, mitä me nyt sitten kunnostellaan ja laitetaan hyvään kuntoon, että saadaan niitä ravinteita siepattua sitten valumavesistäkin kiinni ja ottaa tulevaisuudessa jopa hyötykäyttöä, että semmoinen tulevaisuuden visio on, että näitä hulluja ajatuksia, että voisiko siellä olla joku leväkasvattomo, meidän ikioma lannoite ja valkuaistehdas tuolla kosteikolla. Eli meidän pitää hankkia sitä tietotaitoa tuolta maailmalta ja koettaa soveltaa tänne suomalaiselle maaseudulle. Kyllä täällä niin kuin vakaa tahtotila on, että me jatketaan tulevaisuudessakin tätä hommaa, että tuotetaan puhdasta ruokaa suomalaisille ja jopa ulkomaalaisillekin kuluttajille.
täällä Keski-Suomessa.